Kyseeseen Nokia Valtteri Mäkelä. Heinäkuussa astuit armeijan harmaisiin. Mitä siellä on lähtenyt homma käynti? Siellä on lähtenyt kyllä hyvin, että päivä kerrallaan mennään eteenpäin ja kyllä sielläkin töitä riittää. Kyllä. Ja aamuja. Sun fiilikset joukkueesta tälle kaudelle, minkälainen pakka on kasassa? No nyt on kyllä tosi hyvät fiilikset, että on semmonen nippu, että tulee kaikkien kanssa tosi hyvin toimeen ja tosi luottavainen olo, että kaudella päästään kyllä pitkälle. Hyvä näin. Tän lopuksi vielä, mitä terveisiä näitä faneille? No terveisiä, että tehdään tästä yhdessä hyvä kausi ja nähdään sitten peleissä. Hyvä. Kiitos Valtteri. Kiitos.